mulle hokee, mut pitäis koko ajan avaa uutta ovea. Mä muistan kun pelattiin forti aamu 4. Mä muistan kun porukolta piti rahaa kerjää. Et pääsi moppo tankkaan ja kylillä ajelee. Ja peruskoulun kokeista nelosin satelee. Pitäis olla valmis perustaa oma perhe. Musta tuntuu vaat en mä haluu kerkeä. Mä haluu olla nuori ja tehdä kaikkee hullua. Mut työnantaja soitti et on lisää duuni tullut. Mä kaipaan niitä kultasi aikoin. Kun äänitettiin friendien kaa läppäällä raitoin. Ja soitettiin niitä koulun välitunnilla. Ja ostettiin fifaan coinseja huntilla. Tai piti olla kodis timanttis nipu. 360 nouskopel tippu jokainen vihu. Ja Minecraftin Hunger Gamesin soppaa naamaa. Samalla kun Mega Force kurkusta alas kaataa. Lähetettiin boppiryhmään paskoi meemei. Käyntiin grindaa jalkapallotreene. Ei todellakaan ollut kledjut frees. Ei olis kype eikä todellakaan mitään DC. Piti jokas muijaa yrittää iskeä. Ja viikon suhteen jälkeen kavereille itkee. Hormonit pyöri kun pitkät spinnerit. Nartin terveystiedon tunnil ope sano pimppu. Tuntuu et menee aika liian nopea. Mut kiitollinen et on saanut tän kaiken kokee. Ja totta se on et on vielä paljon kokemista edessä. Mut oon varma et nuoruus on aina mun veressä. Minecraft se oli 9 vuotta sit. MB se oli 12 vuotta sit. PS3 se oli 15 vuotta sit. GTA V se oli 8 vuotta sit. Growtopia se oli 9 vuotta sit. Clash of Clans se oli 9 vuotta sit. TikTok se oli 5 vuotta sit. Tässä oli päivän throwback it. Mä oon jo 18, god damn.